katsokaa. Tämä on ampiaispesä. Kuten näette, se puhutaan ampiaisia. Kyseessä ei ole kivitiili. Kyllä me tietäisi, jos täällä on strongholdi. Joo. No niin, elikkä. Tervetuloa jaksoon. Onko tää 21? No sovitaan, että jakso 21. Tätä modattua minecraftausta. Tää on oikeesti näkö. Kuulos laittaa tänne. Ei sittenkään. Me pitäis tuonne tehdä oikeastaan uusi arkku. Mut, no, joo. Elikkä, mitä me nytten tehdään? Niin... mä haluun jotain käyttöä tälle... scrapille. Me heitin tänne vähän lisää näitä barreleita, koska... joo. Tän takia. Niin mulla oli... Mietän tätä tälleen, että... noin. Koska mulla oli tuolla äsken tää energyselli laittaa sinne niin paljon energiaa, että nää ei ilmeisesti... Eiku hetkinen. Eiku joo, ei mitään. Joo. Et niin, niin nää ei pysynyt oikein perässä. Ja sit nää on täynnä ja... niin. Joo. No, nytten niin, niin joku käyttö noille. Ja aloitetaan tekemällä semmonen siisti laite tosta yhdestä modista, kuin Fabricator. Tämä. Elikkä crafting table, siljetkive, rauta ja engineerin prikkejä. Ja se on jotain xykoriditteja, stoneprikkejä ja redstoneja. Okei. Ja mikä on ksykoridite? No, se on paistettua ksykoriumia. Ja me tarviin... tää menee 4, tästä tulee 4, eli me pitää oikeastaan 4 paistaa tämmöstä. Ei se ole paljon mitään. Tuon käytössä paistetaan täällä. Sitten meikä tarvii... tommosen. Ja... pala redstonea. Noin. Sitten me tarvin... no puuta. Crafting table. Noin. Ja... pari sileetä kive. 1, 2, 3. Noin. Ja palan rautaa päälle. Noin. Elikkä olisikohan nää paistunut? On. Ja me nyt satun ottaa sinistä, mutta sehän voi olla mikä väri tahansa. Noin. Engineerin prikkiä. 4 kappaletta. Ja sitten tyrkitään tälleen näin ja me saa fabrikaattori. Fabrikaattori on aika siisti laite. Tyrkitään se tohon. Ja nähdään, että meillä on täällä vähän kaikenlaista. Kuten näette. Oikeastaan nää ei kuulu tänne, mutta... joo. Elikkä niin, näette, että siellä on rautaa ja tinaa ja redstonea ja kaikkea. Ja tämä fabrikaattori, tämä on tämmöinen craftauslaite ja tämä pystyy ottamaan viereisestä inventorista sen kaman. Ja niin, vähän niin kuin toi tuolla se autocraftin table, mutta tämä on silleen siisti, että me pystyy tekemään tälleen. Battery. Ja täällä on tämä kysymysmerkki. Ja se otti ne tuolta. Ja no toki ne voisi olla tässäkin, mutta niin. Ja sitten täällä on myös tää redstone-säätö, että sen pystyy niinku, tarvii redstonen. Jos on redstone päällä, tää ei toimi. Jos ei ole redstonea, tää ei toimi. Tai sitten niin, että niinku, aina kun redstone vaihtuu, niin se tekee yhden. Ja sitten meillä on täällä vähän kaikkea muutakin. Tehdäänpä... generaattori. Mitenkään mä ajattelin tehdä tämän muuta? Elikkä ensin tehdään iron furnaceja. Ai niin joo, tohon noin. Nyt se tekee niitä. Noin. Sitten laitetaan se tekemään generaattoreita.
Aivan. Tää on ilmeisesti vähän bugiinen. Jos mä tekee näin. Joo. Nyt se toimii. Noin. Generaattoreita. Ja sitten niin... Vielä. Solar. Noin. Eikö ollut helppoa? Joo. Okei. Okay. Nyt meillä on stäkki näitä aurinkopaneeleita. Ja... Sitten meikä haluu tota kaapelia. Tota pinakaapelia. Tämän verran. Mä ajattelin, että meikä vois tyrkitä ne oikeastaan tähän. En mä tiedä, se vaan tuntuu niinku hyvältä paikalta. Eli kaivetaanpas tähän tämmönen käytävä, tai siis tämmönen pikkukolo. Noin. Ja nyt te vaan tyrkitään tätä kaapelia tähän keskelle. Tälleen. Ja sitten niin aurinkopaneelit. Noin. Noin. Ja noin. Ja toistetaan. Monta kertaa. Okei. Mulla ei ollut ihan tarpeeksi noita aurinkopaneeleita. No joo, kyllä mä tiesin, että mulla ei ole tarpeeksi täyttää tätä kaikkea. Mun pitää tehdä muutama lisää, että meikä saa tähän tämmösen täytettyyttä. Ja sitten tähän yksi coveri, koska muuten se täyttyy koplella. Mut niin, eli tuossa on 64 aurinkopaneelia. Ja... Kaivetaan tähän tämmönen. Vedetään jo johto alas ja... Noin. Ja noin. Okei. Okay. Se on nyt siinä. Ja ovi on ollut auki. Sitten me tarvitaan laite, mihin toi menee. Ja se on... Myös nimeltään Fabricator. Mass Fabricator. Ja Timantti, Advanced Circuit, Glowstone ja sitten Advanced Machine Block, joka taas on Carbon Plate. Ja Advanced Alloy, tämä Machine Block. Ja Advanced Alloy, taas on Mixed Metal Ingotti puristettu ja Mixed Metal Ingotti on Rolling Machinessa. Tän tyylinen resepti. Ja mikäs tää A-Invar? Siis täällä kun on näitä useita eri mahdollisuuksia, joilla saa enemmän, joilla saa vähemmän, nyt yritän vähän miettiä, että mikä olisi paras, no kun mien tarvii näitä kuin 4. Niin, no ei toi oo paha resepti tehdä. Noin. Ja paistaa nyt. Niin ja mehän voin tämänkin. Rikko tosta. Ja... Näissä mä tyrkitän se tohon. Vielä 2. Paista. Kiitos. Ja... Se oli... Näin. Näin. Ja... Näin. Ja sit se tekee noita. Ihan niinku silloin täällä tehtiin niitä. Noit kiskoja. Joo. Aineesti me tarvii vielä ton verran rautaa paistettuna. Ja sit nää vaan kompressoriin. Ja niin. No mepä valmistellaan nuo muut jutut. Okei. Mä ajattelin, että meikähän voi tehdä senkin tällä. Elikkä. Täältä näin, niin laitetaan ensin noin. 2. Ai niin joo. Mä niin silleen mietin, että nytten se kerrankin menee oikein. Niin sit sieltä puuttuu joku redstone. Noin. Ja sitten. Noin. Hyvä. Ja sit niin Labotron kristalli, mikä on kiva uusi juttu teille.
Noin. Ja sitten noin. Ei kun anteeksi siis. Noin. Noin. Ja noin. Ja noin. Masfabrikator. Tää on tämmönen, no, jännä laite. No minä nyt tuun tyrkkäämätän ihan tohon noin. Ja noin. Se nyt on siinä. Tuo johto yhdistyy siihen ja näet progress 0%. 1%. Ja se saa koko ajan sähköä noista 64 aurinkopaneelista ja 2%. Kolme prosenttia ja niin edelleen. Mutta jos sinne laittaa skräppiä, niin se etenee nopeammin. Ja ilman tota skräppiä se vaatii 1 miljoonan EUta. 1 miljoonan EUta. Miljoona EUta. Ja skräpin kanssa 166 666 pilkku jotain. No, pyöreä 170 000 sovita silleen. Jos mä oikein muistan. Joo. Ja nytte. Niin. Tää voisi tehdä sille, että kun toi toimii tehokkaasti, niin kun se tarvitaan skräppiä koko ajan, mikä tekee sille, että mikä laittaa ton putken ton pohjaan. Noin. Ja sitten mikä tekee. Eiku niin, oonhan me tehnyt tämmösen aikaisemmin tän restriction tuben noihin parreleihin. Et niin ensisijaisesti tää skräppi menee tohon tänne. Mutta niin, jos tää jostain syystä olisi täynnä, kuten esimerkiksi yön takia, niin no, sit se menisi tänne. Koska siis yöllä aurinkopaneelit ei tuota sähköä. Eikö se ollut muuten yllättävää? Joo, ja nää onkin näköjään tyhjät. Elikkä nyt me voi laittaa tän takaisin päälle energiaa. Joo. Elikkä toi nyt tekee tossa noin 91, 92, 93 ja niin edelleen. Odotellaanpa pieni hetki, että se tulee sataseen ja kohta se alkaa saamaan lisää skräppiäkin. Sieltä tulee kaiken näköistä. Noin. 100% teki yhden UU-matterin ja homma alkoi alusta. Mitä UU-matterilla voi tehdä? Katsotaanpa usaket. Elikkä uuta. Ja nähdään kaksi sivua reseptejä. MFFS-projektor upgrade camouflage sunnarium part ja sunnarium. No oikeesti täällä on paljon enemmän käyttöjä, mutta ne on piilotettuja reseptejä. Ja sen pystyy muuttamaan sieltä configeista. Se on, ne on, siis en tiedä, kaikkiaan kysy tutoriaalisia, mutta siis se menet sinne muutat yhden rivin. Elikkä siis se on siellä, missä nyt se fittepist launcheri on. Siellä kun on se, no, paketin nimi, kansio, no, vaikka Ultimate, Mindcrack, Direwolf, JNE. Sieltä se Minecraft, configs ja modin config. Tässä tapauksessa IC2, ja siellä on joku secret recipes tai vastaava. Ja sit se vaan muuttaa ja sitten niin se näyttää paljon enemmän reseptiä. Jos me käsin tyrkkää tuohon, ei mitään, ei mitään. Pystyykö yhdellä tekemään mitään? En ole ihan varma. Yhdellä pystyykö tekemään 8 puuta. Tai 16 kiveä. No, sit kun me saadaan toinen täältä, kohta. Noin. Niin. Me saatais 16 ruohoa, 1 vesisource,
huomioi tämä muoto. Sandstonea ja näitä eri muotoyhdistelmiä alkaakin olemaan jo aika paljon. Jotenka niin. Sen takia jos se nämä reseptit on huomattavasti helpompi niinku sille aivan yö niinku tehdä, jos on niinku jos se reseptit siellä näkyvissä. Okei, elikkä nyt kun me kävin muuttaa sen sieltä konfigin, niin kunhan se tulee näkyviin, niin näen, että tässä on vieläkin 2 sivua, mutta sitten täältä löytyy 28 sivua reseptejä. Netherrack, obsidiaani ja niin, huomioon myös timantti. Joo, elikkä en pysty tekemään no melkein mitä tahansa. Ja no siinä se oikeastaan olikin. Melkein mitä tahansa, ei mitään muuta. Joo. Sitten niin, se pitäisi saada pois tosta jotenkin. Ja sitä varten... No. Mitäkään me tekisi? Varmaan ihan... filterin. Ja sit sillä vaan. Elikkä pistoni, kulta, redoped waferi, ei oo vaikee homma. Elikkä... Tää ihan yksinkertaisesti noin. Ja laitetaan se toho. Joo. Noin. Ja tästä näin tämä. Tohon noin. Ja nyt ei se pumppaa ton uun pois sieltä tähän barreliin, mistä me voin sit tulla hakemaan sen joskus, kun me tarviin. Ja tääkin, no aina välillä tulee tota scrappia sinne tuolta. Ja, niin. Nyt se vaan voi unohtaa siihen. Ja tulla joskus katsomaan, että aika tosiaan on barrelillinen. No, ei tuolla energiantuotannolla. Ja... Niin. Sitten. Tämä. Tää ei... toi oikein kunnolla. Mie en tiedä miksi, mutta... Nää enchantit. Kuten näette, niin... Meillä on tullut näköjään toinen Soul Stealeri. Mut, niin. Mennäänkö näissä kylttejä laittanut? Mutta siis, katsokaa miten vähän eri enchantteja mulla on tullut. Esimerkiksi mulla on Fortune 2, 20. Mulla ei ole yhtä ainutta Fortune 3 tai Fortune 1. Sitten mulla on Vorpal 1. Onko mulla Vorpal 2? Ei. Knockback 2. No, Knockback 1 meillä näkee yksi kappale. Ja niin edelleen. Elikkä... Ja Unbreaking Colossi on 21. Elikkä niin. Mie en tiedä mikä tossa on, mutta toi ei vaan toimi. Tuolta ei tunni tentsantteja kunnolla. Ja, mut Lazy Farmi toimii. Se on näkään just ottanut sieltä niitä rodeja, kun tossa on aika vähissä toi ensimmäinen stäkki. Mutta sitten tämä näin. Luola. Me pitäisi joskus peittää nää, kun mä en tipu noihin. Niin nää, että se on nämä näin lehet kaikki täältä juuri sinne pois, mutta puut on jättänyt hakkaamatta. Ja tää on ihan täys. No, sitä varten meillähän on noi filterit ja meikä kytkee ton
Oikeastaan mikä me kytkisin ton? Minä varma. Sen tavallaan me ehkä voisin kytkeä se tuohon Ender Chestiin. No oikeastaan myös tuntuu, että meikä tekee tän ja ensi jakson välissä tähän systeemiin pienen muutoksen. Sille, että mulla ei ole täällä filtteriä, vaan mulla on tämä tässä näin suoraan ja tää on sillä autopull-moodissa tai mikäli olikaan. Joo, mietin tehdä silleen. Tän oikeastaan miksei vaikka nyt heti. Okei, eli laitellaan tästä nämä viimeiset paikoilleen. Noin. Katsotaan kuvaa. Joo. Mä otin kännykällä kuvan tosta. Toi on samalla tavalla. Joo. Ai joo, yksi juttu vielä. Tämä valkoisen eku. Vaaleansininen. Onko se toi? On se saman näköinen. Joo, eli nyt tää voidaan heittää päälle. Ja niin ja tää johto ei oo enää tarpeellinen. Ja oikeastaan kun miettii, niin mehän pystyn säätämään tän timerinkin hitaammaksi, koska tälle ei ole enää mitään tarvetta lyödä niin nopeasti. Tää voi olla niinku kerta 10 sekuntia. Koska niin yhtä nopeasti näistä scrappia tuottaa 10 sekunnista, niin ei täyteen tule. Ja täällä on oikein 6. Ja no, tässä voisi olla vaikka 10 minuutin timeri ja meillä ei olisi ongelmaa. Musta tuntuu, että no ehkä mikä täyttää tän joskus, mut no joo. Olkoon nyt tommonen kolo siellä. Ja niin, sieltä tulee tavaraa. No sitten nukutaan ja tehdäänpä, tän oikeastaan mulla on yksi filtteri, kun meikä sai tosta varastettua tän. Tehdään timeri ja ender chesti. Ja joo, tää näyttäis pysyvän nyt paljon paremmin mukana. Okei, haetaanpas täältä näin 1, 2, 3, 4. Ja toi on oikeastaan Minecraftin, tai en ole ihan varma, että mistä tuo bugi on, mutta niin se on kuin tämmönen ääneen liittyvä bugi, että jos on paljon noita äänilähteitä, niin se tolleen tappaa FPS sitten, kun niinku poistuu siltä alueelta. Joo. Elikkä tähän näin me voidaan. Moi. Tehdä ihan vaan tälleen. Et toi tohon. Ja leiku. Noin. Ja noin. Ja sitten tolle tyrkätä. Mikä me laittaisin sen? Tai no, kun sitten niin tossa ei olisi puuta. Oikeesti miten me kytken tän? Derp. Redstonehan kulkee tolleen blokkien läpi. Ja tän pitäisi ilmestyä puuta, kyllä. Ja tän me haluan tälleen hitaaks. Tää on oikeastaan puolen minuutillakin ihan riittävä. Koska, niin, liian nopeat timerit ei kannata olla, ne aiheuttaa lagia. Ja, no, oikeastaan kaikki muukin mahdollinen automaatioon liittyvä, mutta, niin. Elikkä nyt tää tyhjenee hitaasti. Mut tyhjenee kuitenkin. Joo.
Ja sitten me ollaan tässä vähän kumipuit istutettu. Miten vahingossa vähän likasikleeni. Joo. Elikkä niin. Tää on sitten vappuaaton jakso. Elikkä hyvää vappua ja älkää syökö liikaa mukkeja, syökää sopivasti. Ja tippaleipi ja simaa. Niin, tai no, simaa juua, ei syö, mutta kyllä te tiedätte, mitä me tarkoitan. Hyvä, kun me ollaan just tässä. No, oikeastaan just tänään tuossa vähän ennen kuin me kuvasin tämän jakso, kun oli toi terveystarkastus, niin... Kyllä me on ihan terveys, se oli ihan tämmönen perusterveystarkastus. Sekin vaan sanoi, että niin syö sit sopivasti nitti. Eiku, miten se sanoo? Ja sanoi minulle vaan, että niin kun minä en ole mitenkään ylipainoinen, että minulla on semmoinen ehkä vähän lihoamisen varaakin. Se vaan sanoi minulle just, että sit kun minä lähdin siitä, että niin muista syvä munkkeja ja tippaleipiä tai jotain sinne päin, että lääkäri käski. Joo. Tän se on kyllä oikeastaan terveystarkastajat, ei kun terveydenhoitaja, mutta no joo, kuitenkin. Elikkä niin. Heippa. Ai niin joo, yksi juttu vielä. Mä mietin tälle ennen niinku jakson kuvaamista, mistä kaikesta mä voisin puhua. Ja sit kun mä koskaan sen jakson aikaa niinku muista tai keksi mitään hyvää paikkaa sanoa sitä, niin mä eikä nyt kerätä kumia ja puhun. Sit koska mulla on kuitenkin aikaa. Elikkä pieni tämmönen galloppi vappuun liittyen. Kuinka moni teistä tekee siman ite ja kuinka moni teistä tai äiti tekee tai isi tekee tai serkku tai sisko tai veli tai joku ihan sama. Että onko siellä niinku kotona tehtyä tai mummon tekemä ihan sama. Kaupasta ostettua tai ei kaupasta ostettua simaa. Kumpaa. Kun meillä on ite tehty, niin myös se on parempaa kuin tämmönen pikku galluppi. Mut joo. Nyt te oikeesti